Noniin, Aaro, kato. Siinä. Oi, nyt se pääsi karkuun. Voi. Siima katku. Ei katkennu. Voi että. Saatiin oikein hyvä. Noniin. Meneekö tää oikein sen suuntaan? Menee. Onks kiinni, Aaro? Oh. Aaro, kelaa. Aaro. Vedäksää sieltä nyt kirppeliä? Onko kala kiinni? Onko vielä kiinni? Onko? No kelaa. Kyllä se tulee kohta, pappa saa sen haaviin. Katos, kohta se hyppää varmaan. Väsyykö käsi? Joo. Miltä tuntuu? Onko hienoa? Kato. Ui, tulee. Kela. Kato. Nyt nappas. Istu siihen nyt penkillä. Hyvä, pappa. Nyt nappas. Nytkö nappas? Joo, nyt No niin. saatiin kirjoihin. Vareto. Ei, tää on hauki. Karkuun. Ei päässyt. Missä se ui? Missä haavi on? Missä pääsee karkuun? Pidä kiinni. Joo, mä pidän. Kelaa. Missä se on? Nosta vähän, pappa näkee. Oi. Nyt nappaan. Älä vielä nosta. Vareto, missä se on? Tuolla. Nyt nappaa kirjoihin. Nyt nappaa kirjoihin. Nyt on kiinni peli, onko? Ai joo. Oho. Nyt saatiin kunnon kirjo. Nyt saatiin. Kauhea. Onko tää kirjoihin? Oho. Miltäs näyttää? Miltä näyttää? Miltä?